Ja morjesta, se on Slinko takaisin Rocket League-eta striimailemassa. Tänään pelataan tosiaan Rocket League-eta pitkästä aikaa, pelataan vähän katsojapelejä. Ja tosiaan, jos haluat peliin mukaan, niin se on helppoa sillä tavalla, että tosiaan täältä kun meet play tai pelaa, niin sen jälkeen sä meet täältä private match, katsot sieltä yksityispelit. Ja jos sä oot onnekas, niin sä mahdut vielä mukaan siinä kohtaa, kun aletaan pelaamaan. Eli tosiaan, sä meet tonne noin liity private matchiin ja sä laitat siihen, niin tosiaan kaikki mahdolliset jutut vaan itelles valmiiksi. Me tullaan pelaamaan nyt tosiaan vähän kaikki mahdollisia satunnaisia pelejä. Laitetaan tosta tosiaan, että nimi ja salasana kohtana, että sen mikä se on. Ja heitetään täältä nytten itse asiassa vaikka saman tien jotain outoja juttuja. Laitetaan tosta noin vaan tälleen randomisti. Mulle ei mitään tietoa mitä sieltä tulee, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ja tosiaan siis pelihän toimii sillä tavalla, että serverin nimi on Slincon. Tolla tavalla ihan normaalisti. Ja salasana on aina streamin numero. Tällä kertaa salasana taitaa olla 45, eli 45. Ja tota noin. Niin joo, katsotaan mitä peleistä oikein tulee. Tästä tulee hauskaa. Jep, näistä voi aina tulla vaikka mitä sekoa. Hetkonen, mikä meillä on tuolla? Mikä on tuo pieni juttu, mikä tuolla löytyy? Jos haluat tosiaan varmistaa sun paikkasi näissä peleissä, niin on se myös mahdollista sillä tavalla, että hetkonen, älä sanoa, meillä ei boosti ollenkaan. On, oh, no. Tästä tulee muuten, oi ei, tästä tulee muuten hirveetä, voi ei, okei. Jos haluat tosiaan siis varmistaa paikkasi täällä peleissä, niin mahdollisuus on totta kai myös liittyä konnaksi, eli niin sanotuksi disco, aha, okei, okei. Meitsi meni saman tien ohi pallosta tai kuutiosta tai mikäliä, mutta joka tapauksessa, mä en tiedä oliko sitä yhtä hauskaa laittaa tällainen, tässä on nyt niinku, joo, sekot nää meidän asetukset, tai siis silleen, että tässä ei ole boostia, tässä on joku low gravity ja kaikkea mahdollista muuta, joten tästä voi tulla todella, todella mielenkiintoista, joten katsotaan nyt, lähdetään liikkeelle tonne noin ja yritetään nyt osua siihen palloon, tai mikä kuutio onkin, ja katsotaan, ettei vastustaja nyt heti tee maalia. Vilsku torjuu! Ei, okei, meillä oli näköinen vastustaja, joka torjui sen, mutta tosiaan, mukaan pääsee siis sillä tavalla, että me ette sieltä niin liity peliin, ja sieltä tosiaan, wow, hetkonen, mikä toi oli? Siellä lukee Kaisa Ylönen liittyy, mutta musta tuntuu, että toi on joku tyyliin vanha liittyminen, mutta on mahtavaa, että kuitenkin jatkat tyyliin tota noin, jäsenyyttä, joten tervetuloa takaisin, tai mitä, en mä edes tiedä, mä en tiedä mitä varten tosta tuli ilmoitus, koska noista yleensä tuli ilmoitusta, mutta tyyliin se on sillä tavalla, että jos jatkaa, niinku automaattisesti tulee se jatkaminen, niin sit tulee niinku, jos se sattuu olemaan striimiaikaa, niin sit tulee varmaan ilmoitus, joten mukava, että ihmiset jatkaa tota noin jäsenyyksiä, ja mua nyt harmittaa, että on tällainen ihme, ettei ole boosti ollenkaan, voi vitsi, kuka teki tällaisen, en tiedä, mutta hos, siinä oli mielenkiintoinen, aina tästä ei pysty edes boostamaan alaspäin, että tää on kyllä mielenkiintoista, mutta ei kai siinä tapauksessa vaan, Hekkonen, mikä juttu nytte? Siellä oli jo toinen ilmoitus tälle striimille, joten en tiedä, mutta Santti, kerro ihmeessä, jos oot paikalla, että oliks se sellainen juttu, että sä nytte oikeesti tyyli jatkos sitä jäsenyyttä, niin se johtui siitä, että se varmaan sitten tuli tollanen ilmoitus, mutta en oo täysin varma. Mutta otetaan tosta nyt tollanen, katsotaan, ei osattu siihen, joten voi vitsit, katsotaan, mennään me sitten tänne päin. Jos huomenna tulee striimi, niin liity jäseneksi. Mä miettisin itse asiassa, mulla on nimittäin sellainen tilanne tällä hetkellä, että ei ensi viikolla, vaan sitä seuraava viikko todennäköisesti en tuu striimaa ollenkaan, koska mulla on silloin menoa. Niin mä ajattelin, mä voisin tyyliin perjantaina melkein ehkä striimata. Kuulostaisiko se kivalta, haluaisitteko nähdä vielä striimiä perjantaina? Silloin tosiaan voitaisiin striimata jotain, mä en tiedä yhtään mitä, mutta jotakin. Niin olisiko se sellainen, mitä te haluaisitte nähdä? Ja sitten myös ensi viikon perjantaina todennäköisesti vielä striimattaisiin. Tulisi vähän ekstra striimejä, vaikka tosiaan meillä on sellainen tilanne tällä hetkellä, että tai sitten tulee tosiaan se pidempi tauko siihen, mutta katsotaan nyt, wow, okei, saatiin torjuttu toi, jonka jälkeen haetaan tästä näin nyt juttuja, ja missä meidän viltti on, niin kun se vaan afkaa tuolla noin todennäköisesti, niin mä en tiedä mikä idea, okei, ei se afkaakaan sittenkään, nyt se just alkoi liikkumaan, kun mä katsoin, että se olisi afkanut, mutta ei sentään, ja aha, meidät teleportattiin, joten voi vitsit, jäädytetään toi tohon noin, ja sitten ollaan silleen, että haha, jäätipä kuutio siihen, ja pop, siitä yritetään saada jotain tehtyä, mutta ei onnistu, ja joo. Katsotaan sitten, joo, perjantai-striimiä vaan, joo, ei niinkö hyvin ehdit. Katsotaan sitten, tosta noin ammutaan, ei vitsit, se blokkassa jotenkin itse sai hyvin puolustettu ton, mutta okei, tää on nyt aika selkeä matsi, joten tästä nyt ei sen erikoisempaa matsia tullut, mutta tosiaan, ei kai siinä, me vaan odotetaan, että aika loppuu, että päästään jatkamaan. Mä voin höpötellä teidän kanssa siinä aikana, joten
Kertokaa, mitä teillä on käynyt. Niin jää traumat, kun autot lentää. No se voi olla. Se voi olla, että silleenkin saattaa käydä, mutta katsotaan nyt, sieltä tulee laukaus, sen jälkeen me mennään tuohon noin. Ei enää koskaan tällaista boostittomia juttuja, nää ei ole koskaan kivoja, joten okei, se on varma maali noille. Voi vitsit! No, tää on kyllä vaikeeta. Mistä saa noit rumble-juttuja käyttöön? Siinä menee toi aika ja sit siinä näkyy se nappula, mistä se niin saa käyttöön. Todennäköisesti sulla se on siinä, kun painaa sitä vasentaa tattia, niin siitä todennäköisesti, mutta en tiedä. En tiedä, mistä löytyy, mutta joka tapauksessa mä luulen, että se on se. Joten se, missä sä liikutat sun autoakin, niin sitä kun painat, niin siitä pystyy todennäköisesti. Mutta tosiaan, siinä kestää tosiaan se aika ennen kuin sitä pystyy käyttämään. Ja sitten kun pystyy käyttämään, niin sitten tosiaan vasta pystyy tekemään juttuja. Nyt yritetään tehdä yksi maali ainakin, katsotaan onnistutaanko siinä. Eli haetaan meille nyt sellainen hyvä paikka, mistä voitaisiin laukoa sitten esimerkiksi tosta noin. Ja sitten ollaan silleen, että lähellä maalia, pliisellä poppaa kovaa. Ja se on siellä, me saadaan meidän ensimmäinen maali, joten nättiä. Hyvä kuuluja. Mikä tää juttu on, että kaikki liittyy tällä hetkellä, vaikka kukaan ei liity. Your Destroy liittyy kanssa nytten, mutta onko se oikeasti, että mä en edes tiedä. Katsotaan, jos mä etsin Your Destroyer. Katsotaan, löydäänkö mä sitä edes täältä nopeasti. Mä nopeasti katon. Niin milloin se on liittynyt? 18 päivää. Ei tänään se ole 18 päivää. Mä en ymmärrä, mikä toi ilmoitukset on. No, toi on joku hirveä bugi, että tollasia tulee, mutta ei kai siinä. Hei, tänne liittyy seuraava tyyppi. Dr. Knight, tervetuloa. Tervetuloa peleihin, katsotaan jos nyt sen kanssa saatais jotain aikaiseksi. Ja vitsit, mä en saanut magneettia käyttöä tarpeeksi hyvin, joten se oli vähän heikompi juttu. Mutta katsotaan nyt, mennään tonne nopeasti, ettei noin saa tehty maalia tästä näin. Ei saanut tehtyä, joten Dr. Knight lähtee nyt hyökkäykseen. Ja me yritetään saada täältä näitä tyyppejä sitten ulos. Tuolla tavalla yritettiin vähän työtä niitä eri suuntiin. Ja katsotaan sitten, mitäs me tehdään tuolla tavalla. Yes, oi vitsi, tää oli virhe, tästä tulee varma maali, ei tullutkaan, kaikki hyvin, joten siinä olisi paikka nyt laukoon, mutta ei aivan päässyt tuohon noin menemään, joten voi. Katsotaan nyt, otetaan täältä näin tollanen, saadaan hyvin otettu se, ja sen jälkeen lähdetään hyökkäämään, ja nyt olisi paikka ottaa tosta noin, vitsit, joku muukin sai. Jollain mulla oli samanlainen, joten ei voi mitään sille, ja Ei kai siinä. Tietääkö joku, että onko tää Viltti ja Slinko vastaan muut? Ei oo Viltti ja Slinko. Tuolla on niin Dr. Knight tällä hetkellä myös meidän tiimissä, joten se on hyvä juttu. Ja katsotaan nyt, toi jäädytään tonne noin. Ja katsotaan, mikä juttu, että tollasia ilmoituksia tulee koko ajan. En ymmärrä. Mä oon nyt ihan kujalla. Musta tuntuu, että nyt toi Streamlapsi sekoilee jotain outoa, koska sieltä tulee koko ajan noita ilmoituksia. Mä en edes löydä mun Streamlapsi. Tossa on Streamlapsi. Hups, mä vahingossa sulisee. Ai, mulla tuli maalikin, joten hupsista. Nytten, selitä minulle, mikä juttu, miksi tää tulee koko ajan ilmoituksia. Mä en edes tiedä, mikä tää on. Tosta noin varmaan pitää klikata ja katsotaan, mikä juttu. Jos donateen 250 euroa, niin mitä? Sä unohdit sen, niinku sen loppuosa siitä, mutta joo, se olisi aika coolia. Aha, okei, se meni maaliin. Ei oo todellista. Voi. Katsotaas nytten, mikäs täällä ilmoittelee koko ajan, että kaikki liittyy jäseneksi. Ei täällä edes näy, että olisi liittynyt ketään jäseneksi, joten en mä ymmärrä. En ymmärrä, miksi siellä on tollanen, mutta no joo. Ei voi mitään. Kyllä mä näen sit, jos joku oikeasti liittyy. Joten no hätä. Ja katsotaas nytten. Mennään me tästä näin. Tää peli menee aivan loistavasti. No niin meneekin. Mä en oo tottunut tähän, ettei oo boostia. Ja niin meillä on kuitenkin aika pro-vastustajat vastassa, niin tää on aika hankala tilanne siinä mielessä. Tosta saatiin ihan hyvä laukaus, ja sen jälkeen katsotaan, olisiko siinä joku paikka laukoo maali. Nyt tois paikka laukoo maali, mutta eipä oo kellään mitään hyvää paikkaa sit kuitenkaan, joten ei siinä sen enempää. Ja katsotaan nyt, mennään me tänne näin, ja mä nyt siirrän takaisin tuolta noin kaikki jutut, mitä tuolla oli, kun se oli ihan outoa. Outoa, että siellä oli tollanen tilanne, mutta otetaan tosta noin nytten. Ei otetakaan yhtään mitään, joten ei siinä sitten. Otetaan toi nytten, mä en tiedä, teekö mä sillä yhtään mitään, mutta joka tapauksessa mulla on se, että mä voisin yrittää kertaalleen vielä laukoa tonne päin, mutta en mä osu tuon palloon tai niinku juttuun ees, joten vähän turhaa, mutta tosta saatiin nyt pikkuinen tollanen tehty ja se alkaa olla sitten pikkuhiljaa siinä, joten pääsikö mäkin? Tosiaan tänne pääsee kaikki, ketkä haluaa tulla pelaamaan, joten kaikki mahtuu tällä hetkellä ainakin vielä niin kauan, kun täällä on tosiaan tilaa, niin niin kauan pääsee mukaan, mutta nyt otetaan jotain muita juttuja, koska tossa oli niin paljon kaikkea mahdollista, että noi oli aika oudot settingsit, joten otetaan täältä nyt, katsotaan ihan saman tien.
Boost strength ei pysty muuttamaan, koska boosti ei oo. Ahaa, no se selittää asioita. Toi laitetaan boosti päälle, sen jälkeen gravity takaisin vaikka korkeaksi. Ja sitten ei oo väli näillä muille. Muilla ei oo väli, otetaan tästä näin kaikkea mahdollista. Toi nyt ei muuteta. Rumble laitetaan ihmeessä ihan normaali. Ja niin pistetään nyt boostia vähän paremmin. Ja pallon nopeus, miksei sitäkin laiteta isommaksi. Game speed, sitä ei enää muuteta. Näitä muita ei voi ikävä kyllä muuttaa, joten mennään noilla ja katsotaan mitä siitä oikein tulee. Eli painetaan ready vaan ja katsotaan. Miten tulee käymään. Ja sitten ei muuta kuin. Voitko tehdä joskus arvonnan, jossa arvotaan jäsenyyksiä? Ikävä kyllä niitä jäsenyyksiä mä en pysty lahjoittamaan millä tavalla. Ne on YouTuben omia sellaisia juttuja ja niitä ei pysty mistään lahjoittamaan. Ne on ainoastaan ostettavissa olevia juttuja. Periaatteessa mä voin lahjoittaa ja mulla on usein kilpailuja Slingocraftissa, missä voi saada kaikki mahdollisia ränkkejä ja muuta sellaista. Mutta se on sitten taas tosiaan meidän luomat ränkit muuta sellaista, niin sen takia niitä mä pystyn antamaan. Mutta tosiaan noita mä en pysty lahjoittamaan noita YouTube-ränkkejä tai niitä, koska ne ei ole tosiaan. Ne ei ole tosiaan mun luomia tai silleen, niin se ei ole niinku mahdollista. Ai niin, meillä oli uudestaan kuutio, joten ei kai siinä. Sitten ei muuta kuin katsotaan, mitä peleistä oikein tulee. Sieltä tulee samantien laukaus, mikä ei mene onneksi maaliin asti, joten me saadaan tosta noin itselleen, niin mennään. Ja katsotaan, jos me saatais nyt otettu toi ja sen jälkeen lähettäis. Ei sinne suuntaan, voi voi. Voi voi, joku tyyppi veti mut maaliin, joten se oli kyllä nätti. Nätti pakko myöntää siellä tyyliin. Se oli toi jo imukuppi vaan veti sen. Ei vetänytkään, hetkonen. Ei kun se oli toi hurrikaani, mikä mut veti tonne. Okei, okay, joo, mikä peli? Rocket League tosiaan pelaillaan, eli tosiaan jalkapalloa, autoilla yksinkertaisesti. Ja katsotaan nyt, että tuleeko sieltä laukauksia. No ei tule oikein laukauksia, joten mielenkiintoista siinä mielessä. Siinä tapauksessa meidän pitää hakea täältä boostia lisää. Ja katsotaan nyt, tosta otetaan toi pallo ja sitten ei saada sitä oikein haltuun, joten se on vähän ikävämpi juttu. Lähdetään takaisin tänne näin, käytetään nyt tällainen juttu, koska miksi ei. Ja sen jälkeen katsotaan tonne päin, meidän pitäisi mennä. Joten sinne päin me ollaan matkalla ja katsotaan saadaanko me nyt jotain hyviä osumia. Ei saada ainakaan tässä kohtaa, joten se on vähän ikävämpi juttu. Ja mitä? Miten toi vaan meni tolleen? Mä en ymmärrä. What? Ei oo todellista. Hämmentävää. Mutta hei, sieltä tuli oikea ilmoitus. Antti Tallinen laittoi euron. Kiitos erittäin paljon eurosta. Arvostaa suuresti oikeita ilmoituksia. Mahtava nähdä, että porukka on siellä paikalla. Antti, tervetuloa tänne näin. Jos sulta löytyy tää peli, niin ihmeessä tuu mukaan pelailemaan, mutta sitten jos ei, niin se on vähän ikävämpi juttu. Mutta siinä olisi paikka nyt laukamaali, joten kokeillaan, toi ehti just torjumaan sen, joten ei voi mitään sille. Yritän päästä tästä näin nyt uuteen tilanteeseen, mistä saataisiin jotain tehtyä. Siellä toivottiin, että laitetaan seuraavaksi oikeita palloa peliin, kun mennään pelataan, niin se voisi olla hyvä idea. Tää kuutio on kyllä niin hämmentävä. Hämmentävä tapaus, että mä kyllä on ihan samaa mieltä sen kanssa, että voitais laittaa se oikea pallo välillä, joten katsotaan sitä sitten, kunhan nytten saadaan tästä näin jutut tehtyä. Eli katsotaan, tuleeko sieltä mitään erikoista, sieltä ei tule yhtään laukausta, joten me päästään hyökkäämään. Hyökkäys olisi mahdollisuus nytten tehdä jotain juttuja, mutta ei tehty, joten päästäänkö me tästä näin menemään. Päästään saada hyvä potku tosta noin, ja siinä olisi paikka ja se on siellä. Näin se homma toimii, joten mahtavaa, ei löydy peliä, se on ikävä kuulla, mutta joka tapauksessa saatiin maali, joten se on ainakin erittäin hyvä juttu. Toi kuutio on tylsä, okei, ikävä kuulla, että et tykkää kuutiosta. Mutta joka tapauksessa maali me saatiin, joten se on hyvä juttu. Sitten ei muuta kuin seuraavaa maalia yritetään saada metsästettyä jostain, joten katsotaan mitä saadaan tehtyä. Lähdetään tästä näin liikkeelle, sieltä tulee aika hyvä keskitys, meillä olisi paikkalauko maali, mutta me ei ikävä kyllä olla tarpeeksi lähellä siihen, että me voitaisiin tehdä sitä. Joten me tehdään tollanen pikku jekku ja sen jälkeen tosta otetaan pieni kosketus siihen, mutta se ei riitä tässä kohtaa, vaikka meillä olisi ollut hyvä paikka siinä, niin ei ikävä kyllä päästy tarpeeksi pitkään siinä kuitenkaan. Sen jälkeen nyt meillä olisi paikka ottaa uudestaan ja otetaan tästä näin nyt. Oi. Nyt pitäisi puolustaa tätä palloa tai mikä kuutio onkin, mutta ei pysty oikein kunnolla. Nyt meillä olisi niinku imukuppi valmiina, mutta täällä ei ole ketään tarpeeksi lähellä. Ja oh no, siinä on lähellä tulla maalia. Ei päästä edes puolustamaan tätä, joten voi. Ei voi mitään. Se oli sitten maali se. Voi, mitä missasin? Et oo missannut oikein mitään. Yksi peli ehdittiin pelaamaan ja se oli aika hidas temponen. Ja tosiaan siis livet alkaa aina kello 16.00. Eli tasalta alkaa aina pelit, eli toisaan näin 4:00. Ja siinä on sitten vastustajalla paikka ja vastustaja yrittää tehdä maalia ja tönäsee mut ulos tosta, joten ei voi mitään. Joo, peli maksaa kai noin 20 muistaakseni myös, joten se pitää paikkansa.
Ja se oli kyllä nätti potkaisu, mut potkaistiin ulos tosta pelistä ja se oli sitten varma maali sillä tavalla, joten ei kai siinä sen enempää, kun että mennään vaan uudestaan yrittämään. Katsotaan saadaanko me jotain mielenkiintoista tosta aikaiseksi, ei oikein tuosta noin. Nyt tuli sieltä keskitys, ei tuu keskitystä, joka tarkoittaa sitä, että meidän pitää hakea sitten takaisin juttuja. Saatiin toi purettu ainakin tarpeeksi tosta noin ja sen jälkeen nyt olisi paikka lähteä tänne näin ja voi vitsit. Nyt me taas tänään nyt olisi paikka. Nyt odotetaan, että tulee hyvä paikka meille, mistä voidaan ottaa sitten pallo haltuun tai mikä ihme onkin ja sitten ottaa tosta noin ja vetää tonne noin ja se on lähellä, mutta kyllä se sinne tippuu, joten loistavaa. Huhhuh. Salasana pelin on tosiaan 45. Se löytyy myös videon kuvauksesta, ne kaikki ohjeet siihen. Ja niin maali saatiin, se on tärkeintä. Ja ihana rauhallinen tää chatti. Jep, joo, nyt se on rauhallinen, kun on vähän vähemmän katsoja. Se on aina Rocket-striimeissä mukavaa, kun pääsee teidän kanssa juttelemaan vähän enemmän. Kun ei tarvii katsoa sellaista hirveätä pyörivää chattia koko ajan. Niin toi on ihan mukava ja voi vitsi, miksi mä jäädytin sen tuohon noin, mä en tiedä. Mutta joo, Slinko, laita se pyyntö, sun pitää pyytää mut aluksi kaveriksi, mä en pysty ikävä kyllä pistää pyyntöä. Jeppis, sun pitää kertoa sun pelin nimi ensin, ennen kuin mä voin sua lisätä yhtään minnekään. Se on näistä, kun tuu just kotiin, kun striimi alkaa, niin ei tulla heti alkuun. Niin, no joo, mä tiedän, mutta ei sille voi mitään. Ikävä kyllä, niin sellaista se välillä on ja ymmärrän kyllä, että se on ikävä, että ei ihan alusta asti näkemään, mutta ei kai siinä. Niin yritetään nyt joka tapauksessa saada maaleja tehtyä, nyt olisi paikka ja vitsit, kun mentiin mokamaan tolleen. En mä tiedä, olisiko tiimiläisetkään saanut siitä oikein mitä sen enempää aikaiseksi, mutta joka tapauksessa nyt pitää katsoa, ettei me tehdä vahingossa omaa maalia. Eli tosta otetaan toi ja sen jälkeen lähdetään etenemään tämän pallon kanssa tai kuution. Kuution kanssa ja yritetään saada jonkunnäköisen syöttöä tuonne taaksepäin, mutta näköjään pisti vähän liian taakse sen syötön, jotta siitä jotain olisi tullut, joten se on ikävämpi homma. Ja katsotaan sitten, tuleeko täältä mitään erikoisempaa siinä, ainakin jos paikka nyt lähtee taas etenemään, mutta ei ikävä kyllä oikein siinä sitten sen enempää kuitenkaan tapahdu. Ja mä voisin periaatteessa jäädyttää ton ihan vaan sitä varten, että mä saisin jonkun jutun itselleni ja katsotaan, jos siitä olisi enemmän hyötyä tässä hommassa. Nyt siinä olisi tosiaan paikka, Dr. Knight lähtee hyökkäykseen, ei pääse ikävä kyllä tota enempää. Ja katsotaan nyt, voi, kun sieltä tulee pahan näköisesti paikka ja siinä olisi paikka laukoon ja pisti aika heikko laukaus, mutta ei siinä. Liitun huomenna jäseneksi, jos tulee striimi, jos itse asiassa taisit mainita asiasta jo. Huomenna varmaan tulee striimi, joten huomenna sitten ei muuta kuin tervetuloa jäsenten joukkoon tai silleen, joten se on kiva kuulla, että uusia jäseniä tulee. Kannattaa tosiaan miettiä sit se, että miksi jäseneksi liittyy. Siellä on tosiaan 4 vaihtoehtoa. Sieltä voi katsoa ihan hyvin niitä hintaluokkia ilman, että tarvii mitään ostaa, niin sieltä näkee tosiaan, että mitä vaihtoehtoja löytyy. Ja katsotaan nyt, potkastaa tosta yksi tyyppi nyt pois ja sen jälkeen yritetään nyt saada työnnettyä tuota palloa niin kuin jonnekin suuntaan tai... Ei toi nyt oo pallo, kun toi on kyllä kuutio, joten ikävä kyllä se ei palloksi muutu, vaikka kuinka yrittäisi huutaa sitä palloksi. Joten otetaan tuolta noin nytten boostia hiukan ja katsotaan sitten päästäisikö me tohon noin sitten tolla tavalla. Ei päästy, joten se onkin vähän vaikeampi tilanne sitten. Nyt olisi vielä paikka ja vitsit, okei, vastaaja ehti siihen vastaan, joten ei voi mitään muuta sanoa kuin että sieltä se menee, joten joo, ei siinä. Ei siinä sen enempää muuta kuin että nättiit maalit tuli, joten hyvä. Jes, onnistui. Hyvä, sä pääsit mukaan peliin vai? Loistavaa. Loistavaa. Miksi käytät tuota kuutiota? Me otettiin ihan randomilla juttuja, niin sen takia tuli kuutio. Siitä se johtuu. Ja mä en itseasiassa tiedä, vaikka mä pystyisin laittaa tuolta silleen, niin kuin, että oikeasti heittäisi randomilla noin kaikki asetukset, mutta en mä ihan täysin varma. Joka tapauksessa katsotaan nyt, mitä tuolla tulee tapahtumaan. Tapahtuuko enää mitään? Ei onneksi mitään erikoisempaa, joten se alkaa olla siinä sitten se matsi. Nyt otetaan vähän erilaisia juttuja tosiaan. Voidaan jopa vaihtaa pitkästä aikaa pelikenttää. Meillä on niin pitkä alu aina pelata tätä samaa. Niin otetaan täältä nytten tosiaan. Eli kuutio pois, sitä toivottiin. Te voitte toivoa sit tosiaan, jos teillä on jotain muita hyviä ideoita, niin saatte tosiaan toivoa. Ja laitetaan täältä hupsista. Ei mun pitänyt laittaa hetkonen. Mikäs se on? Mikä on... hetkonen. Preset. Ei kun... What? Mistä mä saan muutettu, että on hetkinen, mulla meni kaikki uusiksi. Mistä mä saan muutettu sen, että mulla on... täältä mä pystyn muuttamaan. Mä halusin tosiaan, että meillä olisi hupsia välillä, joten otetaan hupsia ja sen jälkeen tosiaan pallon maksiminopeus, jotain, pallon fysiikat, jotain randomia, pallon koko joku randomi. Sen jälkeen pallon bounciness laitetaan tolleen, boost amountti, pidetään se defaulttina, ettei käy huonosti. Sen jälkeen heitän tosta noin vaikka spike rushi, sen jälkeen boost settingsit, wow, okei, no joo, miksei. Ja sen jälkeen high gravity vielä, joten okei, mennään noilla siinä tapauksessa ja katsotaan, mitä tosta oikein tulee. Voi
olla mielenkiintoista, että mitä tosta oikein syntyy, mutta mehän nähdään se sillä tavalla, että mennään peliin ja katsotaan mitä tapahtuu. Nyt on tosiaan korkea gravity, joten se pitää muistaa ja katsotaan mitä tulee tapahtumaan tässä. En muista itse asiassa mun katsojen ennätystä kyllä, mutta nyt ei ainakaan olla lähellä mun katsojen ennätystä. En tiedä mikä mun katsojen ennätys itse asiassa on. Mutta katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että Ainin boosti on nyt ihan sairas. Mä unohdin sen. Ja näköjään spikeit tuli saman tien kehiin, joten otetaan tosta noin sitten. Ei saatu otettu tota. Katsotaan, pääseekö Juison nyt tonne noin menemään. Ei päässyt, joten voi vitsit. Okei, tosta ei. Saatiin toi pallo. Ja tää on tällainen erikoinen. Voi vitsi, tää on erikoinen. En mä edes muistanut, että tää on erikoinen. Tää on tällainen, että mä teen tälleen ja sit mä pystyn irrottaa ton jutun. Ja sit me otetaan uudestaan toi ja ollaan silleen wap. Annetaan tiimiläisille. Okei, tää onkin muuten sekava. Vilsku, väistä Vilsku. Voi elämä, tää on vaikeeta. Okei, sieltä menee vastaan ja saa maali, joten huuhuhu. Okei, olisiko mun pitänyt selittää vähän ennen kuin mitä tapahtuu. Nyt mä tiedän mitä tässä tapahtuu, mutta tää on niinku... Joo, okei. Tässä siis on sillä tavalla, että tässä on kaikilla piikit koko ajan. Ja sit sulla on toi laukaisujuttu, mitä sä voit käyttää. Ja sen avulla sä saat tosiaan itellesi halutessasi silleen, että se irtoo sun tosta jutusta. Jos sä et tee sitä, niin silloin muut pystyy sinä aikana räjäyttää sut. Ja sitten räjähdät sitten, jos joku tekee sen. Ja katsotaan sitten, missä se pallo menee tuolla. Joten katsotaan, saadaanko me otettu toi nyt tosta noin. Tuolla tavalla sit lähetään menemään ja lähetään menemään. Ja ei, räjähdettiin, okei. Joo, okei. Tää onkin sekava juttu, mutta joka tapauksessa saatiin hoidettu nyt se, selvitettiin, että mitä tässä oikein tapahtuu. Joten se on ainakin loistava juttu. Ja katsotaan sitten, nyt pitäisi lähteä etenemään tässä hommassa, mutta ei tää oikein onnistu tälleen. Tää on todella vaikeeta kyllä mennä, mutta joo, joka tapauksessa katsotaan nyt, mennään me tänne päin. Tässä ei pysty edes nyt pomppimaan, kun tässä on tää boosti näin korkea. Avoksi tekee maalin, joten ei siinä, sinne meni. Joten joo. Viltti, jes, oot samassa joukkueessa Linkin kanssa. Mä en tiedä, onko se hyvä juttu, että on samassa joukkueessa mukaan. Me ollaan oltu nyt häviäjäjoukkoja nimittäin jokaisessa matsissa. Ja katsotaan sitten, yritäis päästä tästä näin tälleen. Ja okei, me saatiin ainakin osuma siihen, mutta ei tarpeeksi hyvä osuma, että oltais saatu maaliin asti sitä. Ja katsotaan sitten, saadaanko me tosta noin nyt jotain aikaiseksi. Ei tuolta ainakaan. Yritän saada nyt toi pois tolta ja sen jälkeen lähdetään tänne näin. Ja sitten tosta noin tiputetaan ja ei vitsit. Pomppii. Ei pomppinut maaliin asti, mutta nyt olisi paikka, voi vitsit, ei saatu sitä vieläkään maaliin asti, joten meidän pitää mennä siitä vaikka uudestaan tänne näin. Ja otetaan tuolta noin palloa ja katsotaan nyt, ei päästä sitä tuolta noin menemään. Ja sen jälkeen me mennään, yritettiin irrottaa, mutta en mä ehtinyt irrottaa aivan. Eli tässä kannattaa tosiaan irrottaa kyllä toi pallo melkein jopa silleen, että jos ei sulla oikeastaan mitään suunnitelma, mihin sä oot matkalla, niin kannattaa irrottaa se ennen kuin käy silleen, että joku vastustaja tulee ja töitä se sua. Esimerkiksi tosta noin nyt irrotetaan, sen jälkeen haetaan tosta uudestaan ja sitten me räjähdetään tosiaan tolla tavalla, joten tää on kyllä hankala. Hankalaa peliä, katsotaan, että joku sai hoidettu ton tyypin tosta, joten se on hyvä juttu. Ja sen jälkeen nyt olisi paikka lähteä hyökkäämään, mutta oho, väärä suunta, joten voi vitsit, meni ihan väärinpäin toi tohon noin, joten ei kai siinä. Otetaan toi nyt ja tosta noin, ei vitsi, se räjätti meidän molemmat, tosi reilu, ja sit se menee ja tekee maalin, okei. Siellä ei ollut kukaan taaskaan pysäyttämässä sitä, joten ei kai siinä, ei voi mitään sille sitten. Ja katsotaas mitä tulee seuraavaksi. Milloin face reveal? En tiedä milloin tulee face reveal. Se on sitten kun tuntuu siltä, että se on hyvä idea. Ja katsotaan sitten, nyt te otetaan toi tosta noin tällä tavalla. Ei otettukaan kun tiimiläinen otti sen. Ja sitten menee, hyökkää. Tuolta noin, ajetaan tosta noin nyt hyvä osuma. Ei saatu otettua, vaikka mä luulin, että mä olisin osunut siihen. Ja katsotaan sitten, tosta saadaan pysäytetty toi tyyppi. Ja sen jälkeen lähdetään takaisin tonne noin estämään noita tyyppejä nyt ennen kuin sieltä tulee taas maalia. Maaliaan siellä taas tulee. Meille nyt puolustus ei selkeästikään pelaa oikein ollenkaan, joten ei voi mitään sille. Joten voi. Hyvin yritetään, mutta ei ikävä kyllä oikein onnistumista tällä hetkellä. Meillä on kaksi tyyppiä, kenellä on pingi ja sairaan suuri, joten sanotaanko, että niille ei taida olla kummallakaan oikeastaan pisteitä, joten ymmärrettävä tilanne kyllä on tällä hetkellä. Ja katsotaan sitten, tosta otetaan toi, räjäytetään, sen jälkeen haetaan toi ja me räjäytetään heti itsekin, joten voi vitsi, ja sit siellä menee seuraava tyyppi. Onko siellä nyt se puolustus ereillä? Ei oo puolustus kyllä ereillä sitten yhtään. Avoksi menee vaan ja kärryy koko tämän pelin, joten ei kai siinä.
Ei kai siinä. Avoks on tehnyt 2 maalia ja Jere on tehnyt 3 maalia, joten siinä on kyllä noitten tiimien selkeästi ykköset tällä hetkellä. Ne tietää selkeästi mitä pitää tehdä, kun me ollaan ihan kujalla, että mitä me edes ollaan, niin kuin yritetään, joten ei kai siinä. Tästä pitäisi niin kuin päästä mahdollisimman nopeasti, mitä siinä tapahtui? Pitäisi päästä tänne näin ja sitten olla silleen, että hello, mä menen täällä näin, täällä mennään. Ja sitten ollaan silleen, että no, okei, ei päästy maaliin asti, mutta kovin mä yritin. Tuolta olisi pitänyt mennä tolleen noin vaan rauhassa ja sitten kokeilla päästä läpi ja katsotaan sitten, jos tiimiläinen pääsisi vaikka läpi, se tiputti tuon pallon, se on ihan hyvä juttu ja sen jälkeen katsotaan, tuleeko sieltä jotain mielenkiintoista. Siinä olisi paikka, siinä on paikka ja sinne tekee Juizou, tekee meidän tiimin ensimmäisen maali, joten loistavaa, mahtavaa. Mahtavaa päästiin piste, mikä toi on? En mä tiedä mikä toi on. Ensi peli voisi olla tasaisempi. Toivotaan, että ensi peli olisi tasaisempi. Meillä on ollut nämä kaikki pelit aika tällaisia ylivoimaisia. Se on, taitaa olla vastustajat vähän sellaisia, että meillä on vähän oma tiimi ollut vähän heikomman puoleinen, niin sille ei oikein voi mitään, että käy sit tällä tavalla. Mutta joka tapauksessa nyt meillä olisi mahdollisuus tehdä comeback, joten katsotaan onnistuisiko se. Ei ainakaan tällä hetkellä, joten ei siinä sit muuta kuin, että yritän saada toi pallo nyt vaan haltuun. Ja lähetä sitten menemään ja ei vitsi, en mä saanut edes sitä palloa otettu. Otetaan sitten, ei saada otettu, joten Jere otti sen sitten, me räjäytetään se. Mä en tiedä miksi mä sain nyt tuota palloa otettu itselleni ollenkaan. Avoksi menee taas yrittää tehdä maali, ei onnistu tällä kertaa. Vitsit onnistu kylläkin, koska ei tuota saanut enää pysäytetty millään tavalla. Joten voi. Miten pääsee mukaan pelaamaan? Tuolla on tosiaan videon kuvauksessa serverin nimi ja serverin salasana, niin sillä tavalla tosiaan kun menee sieltä liittyy peliin, niin pääsee mukaan. Tuossa noin striimin alussa mä näytin, että miten se on mahdollista, jos ei sitä tosiaan muuten osaa. Ja otetaan täältä näin, nyt ei saatu edes boostia, joten se on vähän ikävämpi juttu, ei saatu täältäkään boostia. Ja katsotaan sitten, mitäs me nyt saadaan tehtyksi. Ei oikein mitään, kun kaikki vaan räjättelee täällä toisiaan, joten vitsit. Mä luulin, että tää Spike-juttu olisi ollut sellainen, että kaikilla vaan tulee ne piikit, niin kuin, että se on Spikes only, mutta se olikin tää outo juttu, joten ei kai siinä. Slinkinen on koreja, kyllä korikki on maaleja silti. Kaikki maalitauluja, tiedätkö sellaisia tavoitteita. Maali on tavoite, joten kyllä se on, korikin on maali siinä tapauksessa. Mutta joo, 2-6 tällä hetkellä tilanne ei lupavalta näytä, mutta katsotaan jos tästä näin päästäis vaikka eteenpäin sillä tavalla, että siinä olisi tosiaan nyt toi pallo, mikä pomppii ees taas ja sen jälkeen tosta otetaan pallo ja nyt meillä olisi paikka ja ei vitsit, kun toi on kyllä hankalaa siellä. Kaikki räjähtää, nyt tiimiläinen menee ja tekee maalin, loistavaa. 3-6 tilanne, joten ei tää nyt kaukana ole, että tästä voisi vielä jotain tullakin, mutta mä vähän pelkään, että se ei kyllä tule tapahtumaan tää voitto tässä kohtaa enää, mutta ei sitä tiedä. Jos saadaan vaikka tästä näin vielä tehtyä hyvä comeback ja sitten mennään siitä eteenpäin. Saanko DC-roolin? Jos sä kerrot sun DC-nimen, niin se varmaan auttaa asiaa. Mä en tiedä, ootko sä kertonut sen vielä, mutta jos et oo, niin se kannattaa kertoa. Ja mites toi pallo meni maaliin? Mä en tiedä. En tiedä. Voi. Pitää kysyä, mitä? Oota. En mä osaa kysyä. Pitää oota kysyä iskältä, että saako Rocket Leaguen. Joo, kannattaa kysyä, jos tosiaan sellaisen haluaa, mutta nyt mentiin kyllä ihan minne sattuu. Ja tosiaan, joo, vastustajat on selkeästi löytänyt nyt jonkun tavan, miten ne vaan laukoo tosta noin aloituksista maali, joten se on vähän ikävämpi juttu. Ja no, en mä tiedä, oliko toi nyt niin spessu tapa, miten se sen tekee, mutta joka tapauksessa tolleen se tekee. Pistä mulle vielä Kirsi vaikka yksityisviestiä tuolla noin Discordissa, niin sitten mä löydän sut sitä kautta myös. Ja sieltä vastustajat myös taas laukaus suoraan maaliin, ei sentään tällä kertaa, mutta kovin ne nytten yrittää. Ja me saatiin pysäytetty kerrankin joku, joten ei saatu itse asiassa, me ei edes osuttu kenkään, joten ei kai siinä sitten. Joten katsotaan sitten tosta, ei vitsi mä yritin ottaa sen, mutta en mä saanut sitä. Katsotaan sitten, vastustaja tekee nätin maali, joten ei voi mitään. Okei, nyt vastustaja selkeästi lähti hyökkäykseen ja onnistuu nyt saamaan vaikka mistä maaleja, joten me ei voida oikein asialle mitään. Toi oli kyllä nätti maali, mutta vaikeeta se on yrittää voittaa tällä hetkellä. Mä oon täällä ihan pohjilla kans, mulle ei selkeästikään tää peli oo niinku mun juttu. Vaikka mä saikin tosta aika nätin näköisen laukauksen, niin ei silti maalia lähelläkään. Joten katsotaan nyt, vielä olisi mahdollisuus, mutta ei enää ehditä, joten okei. Ei siinä. Mitä striimaat huomenna? En tiedä mitä striimaan huomenna, enkä vielä tiedä striimaanko huomenna. Huomenna se selviää sitten. Todennäköisesti jos striimaan, niin varmaan... No en ainakaan tätä, mutta katsotaan sitä sitten, että mitä tehdään. Mutta
Okei, ei rumplea siis ollenkaan. Muuten oli ihan ok nää jutut. Laitetaan bouncinessiin, laitetaan toi boosti vähän hiljemmaksi. Pallon maksiminopeus, laitetaan se nyt nopeaksi, miksi ei? Laita, että se on vaikka koripallo, koska koripallohan tää pitäisi olla. Ja mennään vaikka noilla. Katsotaan, jos ne olisi ihan kivat. Kivat jutut. Huhhuh. Aika sekavia juttuja kyllä tapahtuu. Mikä sun DC-nimi on? Oot sä liittynyt tonne Slinkocraft-paikkaan? Siellä mut pitäis näkyy onlineissa, omistaja on onlineissa, joten kannattaa sieltä katsoa. Sieltä varmaan löytää sen. Okei, no nyt meillä on sitten pro-tiimi näköjään. Avoksi ja Bubujussi, molemmat tuli mun tiimiin. Ja nää on nyt molemmat niitä, jotka äsken oli periaatteessa kärryymässä tuota tiimiin. No katsotaan, Jere itseasiassa oli vastustajatiimissä kyllä kärryymässä, joten katsotaan. Katsotaan, mitä tulee tapahtumaan, jos vaikka saatais voittoja tällä kertaa. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että mennään tuohon palloon nyt tällä tavalla, saadaan hyvä laukaus ja se on saman tien maali. Nyt kun tosiaan ajan noita piikkijuttuja, niin nythän me osataan jo laukoa sitten maaliakin, joten se on ihan loistavaa. Tästä lähti tosiaan pikkunen näpytys, tosta noin vaan pom, ja se on siellä. Ei sen kummallisempaa, ei sen kummallisempaa, joten loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Yritetään uudestaan sama juttu, eli tästä lähdetään uudestaan ja sitten otetaan tosta noin ja oho, ups, nyt siihen tuli vähän tiimiläinen tielle, mutta ei saa haittaa, se on ihan, se on normaali. Onks meillä nyt sittenkin täällä joku, niinku korkea painovoima vieläkin? Mä luulin, mä otin sen pois, mutta wow, toi pomppii toi pallo. Toi pallo pomppii, minne sattuu, katsotaan nyt, sieltä tuli hyvännäköinen passaus, ei tullutkaan passausta. Mä luulin, että toi olisi ollut passaus, ei kun onks tässä nyt normi painovoima? Kertokaa, jos te tunnistatte, että onks tää normi painovoima vai ei, koska mä luulen, että tässä ei ole normi painovoimaa. No, oma maali, oi mikä torjunta, kuinka hyvin saa torjuttu tosta vielä. Mä en ymmärrä, miten se sai torjuttu sen, mutta joka tapauksessa me lähdetään eteenpäin tässä kohtaa, yritetään saada nyt tuota palloa oikeaan suuntaan. Eli tästä näin lähdetään liikkeelle, ei saada osumaan siihen, joten sitten me mennään takaisin vaan tänne puolustuskannalle ja yritetään täältä näin saada asioita tehtyä. Eli siinä nyt se pomppii, nyt siinä olisi paikka sitten mennä siihen koskettamaan vaan sitä palloa, niin ehkä saisi jonnekin suuntaan sitä menemään. Mutta saatiin hyvä syöttö ja se oli lähellä mennä, mutta ikävä kyllä osuu rimaan tällä kertaa. Ja katsotaan, nyt se pomppii taas, siinä olisi nyt omalle maalille taas tulossa jo. Wow! Okei, tiimiläinen hoisi kyllä todella hyvin tuon taas. Nyt olisi paikka laukomaali, mutta ei tarvi koskea edes palloon, kun se menee maaliin, joten loistavaa! Näin se homma toimii, huuhuh. Invite, oot sä nyt paikalla? Mä en tiedä, oot sä paikalla, mä voin katsoa, oot sä paikalla. Invite players, katsotaan, ei oo paikalla tällä hetkellä, joten en mä voi ikävä kyllä sitten vielä ainakaan sua niin päästä tänne. Mutta joka tapauksessa 2-0 johdetaan, joten täydellistä. Täydellistä. Sä laitat viesti mulle, se on kans loistava, joten hyvä. Siinä on paikka, se on lähellä mennä. Se on muuten lähellä mennä ja sinä se tippuu, joten loistavaa. Näin se homma toimii. Joten hyvä. Katsotaan, tosta otetaan toi tyyppi nytten. Mä nopeasti laitan Kiiralle. Ja se ränkiin, koska sä sitä pyysit ja sen sä nytten saat tosta noin. Loistavaa, nyt sulla on jäsenränkki tuolla noin myös servulla, joten se on hyvä juttu. Ja sen jälkeen katsotaan sitten, tää on kyllä todella vaikeeta, osu tuon pallon. Tää on niin vaikeeta, mä menen tänne vaan omalle puolelle, niin se on hyvä juttu. Mä luulen, että tällä puolella se on ihan kivaa vaan olla, joten katsotaan nytten Invite Players, ei ole vieläkään onlineissa. Tuolla on Josh Cap, joten laitetaan tuolta Invite. Ja katsotaan, löydätkö sitten peliin, kenties. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään uudestaan hyökkäämään. Itse asiassa tässä kohtaa annetaan tiimiläisen ottaa toi ja sen jälkeen me mennään hakemaan uutta paikkaa. Tästä esimerkiksi, ei boosti riitä tänne näin, joten siinä tapauksessa siinä olisi lähellä mennä, joten me haetaan siitä osumaan, ei saada osumaan, koska siihen ehti tiimiläinen ensin. Ja sen jälkeen katsotaan, haetaan täältä näin nyt tollanen, ja sitten olisiko siinä nyt paikka lähteä eteenpäin, lähdetään tänne ilmojen teille, ja sen jälkeen tossa olisi ollut kyllä paikka laukoon, mutta se taitaa mennä melkein itsestäänkin, mutta ei mennykään. Joten me haetaan tuolta sitten boostia, ja katsotaan, että saako tosta noin sitten juttuja tehtyä, mutta eipähän kukaan meidän tiimiläinen osu siihen ollenkaan, joten se on vähän ikävämpi juttu, ja siinä olisi ollut paikka mennä, mutta mä vahingossa backflippasin, joten ei kai siitä sen enempää. Ei mennyt onneksi maali, joten se on hyvä juttu, ja sen jälkeen nytten katsotaan, tuleeko sieltä jotain mielenkiintoista. Siinä olisi paikka nyt lähteä liikkeelle, mutta ei meillä ikävä kyllä ole sellaista paikkaa, mihin me haluttaisiin mennä tossa, joten me haetaan mieluummin täältä vaan boostita. Mennään tuohon, noin vitsit on liian korkealla. On se liian korkealla koko ajan, joten se on vähän jännä, vähän vaikeeta päästä tuohon tosiaan oikeaan aikaan, mutta ei kai siinä. Osaatko ruotsia? No, miten määritellään osaaminen? Osaan mä niinku sanoja ja silleen, mutta en mä hirveesti.
En hirveesti osaa ruotsia, joten ei kai siinä sit sen enempää. Siinä olisi paikka nyt laukon maali jonkun, mutta ei kukaan saa minnekään lähellekään, joten se on vähän ikävämpi juttu. Haetaan täältä näiden boostia ja katsotaan sitten. Tossa olisi nytten paikkaa lähteä hyökkäämään, mutta ei me päästä oikeastaan minnekään, joten se on ikävämpi juttu. Siinä olisi paikka osua tuon pallon, mutta en osunut siitäkään, joten tuo pallo on kyllä vaikea osua. Mä en ymmärrä, miten ihmiset osuu siihen. Nyt mä osuin siihen, mutta mä laitoin sen vaan omalla maaliin kohti, joten ehkä tässä olisi niinku hyvä taktiikka tehdä silleen, että laukois vaan omaa maali kohti, niin se pomppaisi vahingossa vastustajan maali, koska siltä se välillä tuntuu, että tulee tapahtumaan. Siinä olisi paikka nyt, vitsit, oltiin todella lähellä, mutta ei saada totakaan laukausta kuitenkaan maali kohti, jolloin me haetaan sitten täältä näin lisää vaan boosteja ja katsotaan tilannetta uudestaan. Nyt on lähellä mennä, mutta ei ikävä kyllä saada siitä maaliin asti. Joten siinä tapauksessa siinä on lähellä mennä maali meidän puolelle, mutta ei mene sinnekään, joten se on ihan hyvä juttu. Nyt pomppii maalia kohti, mutta ei lähelläkään, joten ei siinä sitten muuta, kun odotetaan, että tapahtuuko tässä jotain vai pitääkö me mennä itse tohon noin nytten. Nyt osuttiin hyvin, joten nyt on lähellä pomppimaali. Nyt, jos vaan siitä pomppisin nytten oikeaan suuntaan ja ei pomppi, nyt pomppii väärään suuntaan. Okei, odotetaan. Ja sitten kun kukaan muu ei mene siihen, niin me mennään siihen. Ja sen jälkeen katsotaan, saadaanko me tästä nyt aikaiseksi nyt jotain muuta kuin pelkästään tällainen ihmepuolustus. Eli siinä olisi esimerkiksi paikka lähteä hyökkäämään ja se on muuten Ei oo maalissa! Voi vitsi, en mä tiennyt, että se ei ollut maali. Mä luulin, että se oli varma maali, joten nyt mä oon tosi surullinen tosta, että siinä kävi tolla tavalla. Mutta ei voi mitään sille, sellaista sattuu. Sieltä tulee jo hyviä laukauksia, sieltä tulee hyvän näköinen paikka meille, mutta eihän me tohon noin millään päästä, joten siinä tapauksessa tiimiläinen hoitaa sen. Ja nyt ois paikka! Ja on muuten lähellä, mutta nyt näyttää siltä, että se on lähdössä omaa maaliin kohti, joten me mennään takas puolustamaan ja katsotaan, tuleeko sieltä jonkunnäköinen paikka, niin mihin päästäis laukumaan. Ei ainakaan vielä, eikä vielä. Siinä ois paikka nytten. Pomppaa aina niin paljon enemmän, mitä mä olotan, joten tosta noin nytten, saatiinko me osumaan siihen, ei saatu, joten voi, tosta räjäytetään joku vesa vielä, koska miksipäs ei, ja sen jälkeen nytten odotetaan, tosta noin, saatiinko me osumaan, oli niin lähellä, mutta ei aivan saatu siitä lauottua, mutta lähellä oltiin, hyvä yritystä siinä ainakin oli, joten joo, aikamoinen, tänään Slink etsit ignoraa mua. Katsotaan, riippuu mitä tapahtuu. Okei, vaihdetaan nytten välillä, että toi on jotain muuta. Laitetaan Snowy Day, miksei. Et laitetaan välillä niin meille silleen, että meillä on kiekko, koska kiekko on ihan mukava. Kiekko on ihan rento, sen kanssa on kiva pelata. Mut katsotaan nyt, oliks meillä täällä joku painovoima tai joku. Katsotaan itseasiassa tuolta mä sen näen. Gravity High on meillä. Mä ajattelin, että tuntuu jotenkin oudolta, joten laitetaan ihan normaali painovoima. Laitetaan ihan normaalit boostit, niin ehkä meillä on sit vähän kivempi olla. Toi saa pomppii yhä paljon, se saa olla, itse asiassa laitetaan se ihan normaali kokoiseksi. Ja no kevyt se saa silti olla, ja miksei nopeekin, joten mennään noilla. Mä luulen, että noi olisi ihan kivat, sellaiset rennot jutut, joten mä luulen, että noi on ihan hyvät. Mä sain 0 pistettä, voi ei Viltsku. Voi ei, ensi kerralla menet istuvan maalin eteen, seisot siinä ihan kun mä haluut, miten tykkäät, niin oot siinä vaan koko ajan, niin voi olla, että saat torjunnan ja saat siitä jopa 40 vai mitä 60 pistettä, 50 ehkä, mutta joka tapauksessa suosittelen, mitä, miksi se on kuutio, ei, me vaihdetaan servu tässä kohtaa, joka toinen kerta piti muutenkin vaihtaa serveri, joten nyt on hyvä paikka vaihtaa serveri, eli jos sä haluat mukaan, nyt sulla on ainutlaatuinen mahdollisuus, kun sä painat tosta noin, että liity peliin, niin sieltä pääsee tosiaan liittymään, ja tosiaan, täällä oli mulla, että se on kiekko, mä en tiedä mitä varten tuli toi eri juttu, mutta joka tapauksessa, salasana tulee olemaan sama, mutta nimi vaihtuu silleen, että siinä on 2 N, ja niin sitten ei muuta kuin luodaan matsi ja katsotaan, mitä siitä oikein tulee tapahtumaan. Nyt me päästiin siihen matsiin, mitä meidän piti olla, eikä mihinkään ihme matseihin, mitkä oli ihan kummallisia. Joten katsotaan, päästäänkö me tästä hankkimaan sitten hyviä juttuja. Ja katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Uhu, Slinki ei näin, samaa mieltä. Mä en tiedä, mitä tuossa äsken tapahtui, toi oli todella kummallista. Todella kummallista. Soskäppi sanoi, että se ottaa ton pallon, joten annetaan sen ottaa se. Ja katsotaan sitten, että mitäs me saadaan aikaiseksi. Siinä olisi paikka esimerkiksi mennä nyt suoraan maaliin laukomaan ja
Nyt ois ollut tosi lähellä, että mä oisin ottanut toisen osuman siihen vielä, niin se ois ollut nätti maali, mutta ikään kyllä sitä ei saada tehtyä, joten me haetaan täältä sit uutta paikkaa uusilla kujeilla, ja sieltä lähtee tosiaan lentopallo, mikä kiekko, kiekko lähtee lentoon, ja nyt ois paikka tulla syöttö sieltä, niin ja odotetaan, ei tullut syöttöä meille, se on tiimiläisille, ja no, tulihan sieltä meillekin syöttö, ja saadaan hyvä laukaus, mutta ikään kyllä ylärimaan kopsataan uudestaan, Josh Cappi yrittää vielä laittaa sieltä niin syöttöä, mutta ikävä kyllä se lähtee vähän tosille suunnille ja suoraan maaliin. Sano nyt vielä, että se oli oma maali. F-chatti, kattokaa tätä. Tosta noin tiimiläinen pistää ja mä pistin syötön. Meitsi pistää syötön ja toi pistää tuolta noin suoraan maaliin, joten joo, ei siinä. Hyvä tiimi. Me ollaan kuitenkin meidän tiimin toppi tällä hetkellä, joten se on ihan oikein, että pääsi tsemppiin. Itse, mäkin haluaisin sinne tsemppiin. Mä oon nyt tällä hetkellä tyylin timantti kolmonen, ja mulla on joku divisiona 3 tai jotain, mutta tsemppioni ei ikävä kyllä vaan oo niin helppo päästä, mitä luulisi. Joten sitten ei muuta kuin lähetä hyökkäämään. Mä luulen, että Josh Cappi ottaa tän homman nyt haltuun, jonka jälkeen me lähdetään sitten hakemaan sellaista paikkaa, että se syöttäisi meille. Kyllähän se syötti, mutta sanotaanko, että se oli aika kova syöttö, että ei odotettu ihan tollasta. Ja sieltä tulee nyt tiimiläisille uusi paikka, ja katsotaan, jos ne hoitaa ton, me laitaan sinne aika boosti. Siinä olisi paikka nyt taas laukomaalia. Mutta ikävä kyllä siihen ei pääse kukaan väliin, tai ei pääse kukaan laukomaan, joten siinä tapauksessa meidän pitää vaan hakea uutta paikkaa, että siitä saa torjunnan hyvin. Hyvin Juizo otti torjunnan ja sitten lähdetään tästä näin hakemaan osumaa tuohon noin ja sen jälkeen se on hyvä syöttö, mutta se taitaa kyllä ponnattaa sieltä silleen, että meillä olisi paikka laukomaali, mutta Pupu Jussi kerkee kun kerkeekin siihen väliin, joten ei saada siitä sitten lauttua maalia, joten me haetaan sitten uutta paikkaa, tullaan täältä näin vähän kauempaa hakemaan tosiaan tilaa meille, jotta tosiaan pystytään sitten laukomaan ja osutaan melkein johonkin, mutta ei pausuttu, joten se on ikävämpi juttu, ja siinä on sitten paikka mennä maalia laukomaan ja saada hyvä laukaus, mutta ikävä kyllä, että siihen ehtii myös vastustaja taas vaihteeksi väliin, joten siinä tapauksessa pitää vaan hakea lisää tilaa itsellemme ja katsoa, että mitä saada aikaiseksi. Nyt näyttää todella pahalta ja se on lähellä mennä, mutta siihenkin tiimiläinen pääsee väliin ja katsotaan, kunnon pomppuilu toi kyllä on nytten, kun toi kiekko vaan lentää minne sattuu, mutta joka tapauksessa ei onneksi tullut mitään sen vaarallisempaa tosta tässä kohtaa. Joten sitten me vaan odotetaan parempaa paikkaa ja katsotaan, jos päästäisiin toteuttamaan meille vaikka yksi maali. Oho, siinä tuli kyllä hämmentävä syöttö ja siitä Josh Cappi saa hyvin purettua sen. Ja sen jälkeen nyt siinä olisi syöttö itselleen ja katsotaan, ei pääse ikävä kyllä kukaan ottamaan sitä, joten me pistetään tuolta noin uudestaan passia tonne päin. Ikävä kyllä boostia meille ei tällä hetkellä ole, joten meidän pitää mennä ilman boostia. Ja ikävä kyllä ei pääse tuohon noin, vastustaja ehti just siihen jotenkin väliin, joten Ei voi mitään. Nyt sieltä tuli hyvä syöttö. Nyt olisi sellainen paikka, mihin me pitäisi mennä, mutta vitsit. Mä odotin, että se olisi pompannut, joten mä mokasin sen siinä tapauksessa. Oli vähän arviointivirhe, joten ei kai siinä. Sitten haetaan vaan boostia lisää ja katsotaan uudestaan, saataisiko uutta paikkaa. Nyt sieltä voisi tulla jonkunnäköinen syöttö. Juizo pistää sieltä niin syöttöä. Pistää muuten hyvä syöttö, mutta ikävä kyllä siihen ehtii vastustajat väliin kuitenkin. Siihen ei ehditä itse sitten ollenkaan, ja nyt näyttää todella vaaralliselta, me päästään ponnauttaa toi kyllä todella hyvän näköisesti, ja sitten hyvin sai Josh Cappi vielä purettu sitä pidemmälle, joten toi oli erittäin loistava systeemi, ja katsotaan sitten, missä olisi meillä paikka lähteä hyökkäämään, siinä ainakin olisi, ja me haetaan tää, mä käyn oikein tästä nyt tosiaan ton kiekon, mutta en edi siihen, joten siinä tapauksessa meidän pitää päästä hakemaan äkkiä boostia lisää, koska meillä on boostit ihan täysin loppu, siitä onneksi just tuli uusi boosti ja sen jälkeen mennään näköjään tosta pallosta ohi tai kiekosta siis. Ja sitten katsotaan sitten tuleeko täältä jonkunnäköistä paikkaa. Siinä on paikka, mutta se menee onneksi täysin yli, joten se on hyvä juttu. Ja sitten odotetaan paikkaa ja mä odotan, että olisiko siitä tiimiläinen ottanut sen. Ei ottanut, joten me odotetaan se. Sen jälkeen haetaan tosta noin vielä ilmojen teille toi kiekko. Ja toi lähellä mennä siihen, kun joku ei olisi päässyt väliin, niin se olisi ollut siellä, mutta ei. Ikävä kyllä tällä kertaa onnistunut ja katsotaan sitten, nytten kiekko tulee kohti meitä ja me saadaan jonkunnäköinen ponnautus tosta, mutta ei saatu. Täällä on vain 3 tyyppiä, jotka kirjoittaa. Heti tuli maali, kun mä luin chattiin. Voi vitsit! Ei siinä, siellä saa kirjoittaa just niin moni tyyppi kuin haluaa. Ei ole kaikkien pakko kirjoittaa. Mutta joka tapauksessa ikävä kyllä ei saatu tosta maalia, joten voi. Musta tuntuu, että siellä on Viltillä ja Bublella menossa joku kaksin keskustelu tai tollanen, mihin meidän ei tarvi osallistua, mutta jos teillä on jotain, mihin te haluatte, että mä osallistun, niin kertokaa ihmeessä chatissa. Ja katsotaan, nyt olisi lähellä mennä, ja ei vitsit, joku sai hyvän torjunnan siitäkin vielä. Kaikki torjuu, mun laukaukset, ja sieltä tulee hyvä laukausmaali, joten eikä siinä oma maali. Ei tainu olla oma maali tässä näin nyt, mutta joka tapauksessa kaikki katsoi intensiivistä peliä, jep se justiinsa, ei jaksa kirjoittaa, niinpä.
Ei oo pakko kirjoittaa, mut jos on jotain asiaa, niin sitten saa. Sitten saa kirjoittaa. Mitä jatkoilla on? Jatkoilla varmaan höpötellään, mitä sattuu, ja varmaan jatketaan näitä pelejä. Totana, niin yleensä tosiaan jatkoilla aina pelataan sitä peliä, mitä ollaan striimissäkin pelattu, ja katsotaan sitten, nyt olisi paikka ja vitsit. Avoksi menee ja laukoo hyvän maalin, joten ei siinä. Ei siinä, ei siinä. Sellaista sattuu, sellaista sattuu. Syrjitään Slinkkiä. Jep, mulla ei ole ketään siellä keskustelemassa, mulla ei yhtään mitään, niin sit mä joudun vaan keittää omaa tarinaa täällä näin, mikä on tosi outo tarina. Ja totana, niin mitä ihmettä tää lagaa kyllä tää peli aina välillä tolle oudosti. Todella hämmentävästi varppailee, joten ei kai siinä, mutta katsotaan sitten. Ei tosta saada mitään aikaiseksi. Joten siinä tapauksessa me mennään tänne näin ja katsotaan saadaanko me täältä tehty mitään mielenkiintoista, ei tosta ainakaan, joten se on vähän pahempi juttu ja katsotaan sitten tuolta noin lähetään liikkeelle ja katsotaan saadaanko me jostain jotain tehtyä. Siinä olisi paikka nyt tehdä jotain, mutta ei saatu tota aikaiseksi. Jotenkin tuntuu, että pitkä aika ei ollut näin rento Rocket Streamia. Ei oo kyllä ollut, sanotaanko, että mä en tiedä milloin viimeksi ollaan pelattu Rocket Streamia. Sehän on se pointti, että ei olla pelattu Rockettia pitkä aika. Sen takia me ollaan täällä nyt rentoilemassa vaan, joten joo. Mut ei saatu mitään tehtyä. Slinko voi silti lukea mun puujalkavitsit. Okei, hyvä tietää. Hyvä tietää. Mun tilillä on 1 000 euroa ja haluaisin donata sen sulle, mutta en jostain syystä pysty donaamaan. Ikävä kuulla. Kannattaa kokeilla osissa sitten donata, jos ei pysty suoraan donaamaan. Ja totana, niin katsotaan, mitäs tapahtuu. Hetkonen. Next match is starting. Aha, okei. Alkaa vai? No aloita sitten peli. Oi voi. Oho, hei, peli. Noin mä pääsin. Jes, loistavaa. Mä ajattelin, että tää oli ihan hauskaa. Tää oli ihan tällainen niinku mukavan tuntunen matsi, joten mennään tähän näin. Oh no, meillä on nyt meillä on kyllä mielenkiintoiset tyypit niin, meitä vastassa. Musta tuntuu, että tää on kyllä, tästä saattaa tulla rökälä tappio. Toisaalta en tiedä, meillä on kyllä hyvä tiimi itsellämmekin. Noin on kaikki sellaisia nimiä, mitkä mä tunnistan ja tiedän, että on tosi hyviä pelaamaan, joten katsotaan, tästä voi tullakin mielenkiintoista. Lähdetään liikkeelle siitä, että odotetaan, että kiekko tulee tänne näin ja sen jälkeen lähdetään hakemaan tuosta noin osumaa. Ei ikään kyllä saada osumaa, mutta lähellä se oli kuitenkin, joten sitten mennään tästä näin uusiin paikkoihin. Yritetään saada muutamia boosteja tästä näin, jonka jälkeen sieltä tulee jonkunnäköistä syöttöä multa ainakin. Ja sen jälkeen olisiko siinä tiimiläisellä paikka laukoo? Ei ikävä kyllä paikka laukoo, joten siinä tapauksessa me haetaan vaan lisää boostia. Ja odotetaan sitä paikkaa, mistä saataisiin sitten itse lauottua takaisin tonne. Ja siinä olisi paikka nyt mennä, mutta ei saada. Ja Juiso ottaa ton varmasti, joten se on hyvä juttu. Ja nytten katsotaan sitten, ettei tuolla tule mitään vaarallista suoraan maaliin, joten ei tule. Hyvä, kaikki hyvin. Päästiin tonne noin ajoissa, vaikka mä en mitään tehnytkään, niin oli siellä varmistelemassa kuitenkin, jos sieltä olisi tullut jotain pahempaa, niin oitaisiin oltu valppaana. Ja nytten lähdetään sitten vastavyökkäyksiin, katsotaan saadaanko tästä jotain aikaiseksi. Vitsi, kun toi kiekko ei sit suostunutkaan menemään yhtään eteenpäin, se kimmonnut ollenkaan. Ja niin katsotaan nytten tänne päin ja odotetaan, että saadaanko me täältä jotain laukauspaikkaa itsellemme. Ja wow, sieltä tuli nätti laukaus kyllä vastustajalta, joten toi oli kyllä nätti. Nätti, pakko myöntää, tolle ei voinut oikein mitään tehdä. Huhhuh. Mikä on sairas, en ymmärrä. Mä haluun kalaamaan. Mitä? Mikä on kala? Mä en ymmärrä. Minne kalaamaan? Siinä olisi paikka nyt tehdä jotain ainakin. Otetaan toi nyt ja saadaan siitä hyvännäköinen keskitys tonne noin. Odotetaan, jos sieltä joku muukin tekisi jotakin. Tiimiläinen ottanee tonne, ei ottanutkaan. Mä en tiedä minne se katosi. Se oli äsken mun mielestä siinä. Mutta nyt tosiaan siellä lentää kiekko siihen tahtiin, että vähän vaaralliselta näyttää. Ja Joskäppi hoitaa, joten ei siinä sen enempää sitten. Mä sanoin, että tästä tulee kyllä rökäle tappio. Noin vastaajat on sen verran hyviä. Joten ei siinä. Ei siinä. En enää varmaan pysty lataa tänään Rocket Leaguea. Se ei haittaa. Meillä on tänään kuitenkin jo striimi melkein lopussa, joten se on ihan ok. Ja katsotaan nyt, mistä me saatais tästä näin nyt tehty asioita. Saatiin ainakin purettu toi erittäin hyvin. Nyt näyttää siltä, että toi on menossa maaliin kohti. Hiukan ohi taitaa mennä, joten se on ikävä homma. Mutta sieltä tulee kuitenkin jonkunnäköinen purku, mitä me ei saada ikävä kyllä pysäytettyä, jolloin me joudutaan katsomaan uutta paikkaa. Ja siinä olisi paikka nytten laukoon, ja ikävä kyllä noi kaikki oli siinä edessä, joten ei päässyt siihen.
Ja sitten ei muuta kuin otetaan boostit tosta pienet ja sen jälkeen pitää mennä puolustamaan takaisin. Flareksi hoitaa ton, joka jälkeen sieltä tulee kyllä vaarallisen näköinen laukaus. Se onneksi pomnahtaa sellaisen tilanteeseen, että Soscappi hoitaa taas maalin. Mä en tiedä miksei Soscappi tehnyt maalia, kun se oli mun tiimissä. Se on nyt tehnyt 3 maalia niinku vastustajan tiimissä. En ymmärrä, mutta ei siinä. Slinkoni pitäisi lukea noita vitsejä. Ai jaa, pitää katsoa jossain kohtaa. Miksikä kutsutaan kalaa ja laamaa? Kalaamaksi. Okei, jaa. Sieltä tuli se kalaama. Pitäisikö mennä kalaamaan? Sitäkö se tarkoitti? Kalaamastamaan. Vai miten sanotaan, jos haluaa mennä onkimaan kalalaamoja? Kalaamoja. Kalaamastamaan. En mä tiedä. Mä oon ihan pihalla. Mä oon ihan pihalla, mitä tapahtuu. Me ollaan tällä hetkellä vielä 3-0. Se ei hirveän hyvin tällä hetkellä edistä meidän tätä tilannetta. Ja siinä on lähellä mennä maali. Nyt olisi paikka, mutta ei. Senkin saa joku ikävä kyllä torjuttua, joten ei saada siitäkään maalia. Mä en tiedä, ollaanko me voitettu tässä streamissa yhtään peliä. Kertokaa ihmeessä, ollaanko me voitettu yhtään peliä. Koska mä en ainakaan tiedä, että ollaanko voitettu kalaamastamaan. Niin, kalaamastamaan. Just sitä. Voi. Muistatko mä mistään muista streamista? Sä oot melkein joka streamissa mun mielestä paikalla, joten sä oot aina Viltinkaan mun mielestä ennenkin ollut juttelemassa täällä, joten kyllä mä sun muistan. Sulla on itse asiassa tosi tunnistettava toi sun pikkukuva myös, se on tollanen... Mä en edes tiedä mikä se on, mutta se näyttää joltain sellaiselta, että se olisi joku Star Wars, joku lasermiakka, mutta mä en tiedä mikä se oikeesti on, mutta silti se näyttää. Silti se joka tapauksessa näyttää, tai siihen mä se aina yhdistää, että se on joku ihme tollanen juttu ja tälleen. Kerro ihmeessä, jos tiedät tarkemmin itse, mikä sun pikkukuva on. Todennäköisesti tiedät. Niin kerro ihmeessä, mikä se on. Okei, tää on kyllä todella vaikeeta. Toi kiekko näyttää jossain kohdassa levyltä. Niin, no kiekko on aika levymäinen, niin se ehkä johtuu siitä. Ja niin... Katsotaan, saadaanko me tästä näin edistetty tätä hommaa vai mitä meillä tulee tapahtumaan. Käydään hakemaan tuolta noin boostia. Jos yksi maali saataisiin, se on hyvä. Oot voittanut yhden sen, milloin en ollut sun tiimissä. Okei, muuten sä oot ollut mun tiimissä. Okei, me tiedetään kuka on se, ketä on häviäjä tiimissä. No ei nyt kai. Musta tuntuu, että silloin mun tiimissä oli tyyli Avoksi ja Bubujussi. Musta tuntuu, että Avoksi ja Bubujussi on voittanut joka pelin. Et ne on vähän niinku kärrää noita tiimejä ja me ei voida oikein sille mitään. Ja sieltä tuli VP Gamer näköjään teki maali, joten se oli ihan nätti juttu. Mutta hyvä, loistavaa. Toki aika näitä Oreo-keksiltä. No se kyllä muuten pitää paikkansa, se on kyllä ihan nätti. Ihan nätti. Tiedätkö mikä mun profiilikuva on? Mun mielestä se on, näyttää, että se olisit joku tyyli sinä itse. Näin mä ainakin luulisin, mutta en mä tiedä, ootko se sinä. Oletko se sinä vai olenko se minä vai mitähän? En tiedä. Katsotaan sitten täältä jostain, nyt saadaanko me jonkunnäköistä paikkaa. Ei saa ole ikävä kyllä minkäännäköistä paikkaa, joten se on ikävä juttu. Mennään sitten hakemaan täältä näin boosteja. Ja sitten katsotaan, saadaanko me torjunta ainakin. Me ei saatu tosta edes torjuntaa, se ei tainnut olla menossa edes niin kuin maaliin kohti. Mutta joka tapauksessa, ihan hyvä yritys oli, mutta ei ikävä kyllä tällä kertaa. Haetaan tuolta boostit ja katsotaan, saadaanko me täältä jotain tehtyä. Tosta me saadaan ainakin puolustettu, joten se on hyvä juttu ja odotetaan päästäks me uudestaan tuohon noin tiimillä. Vastustaja ottaa sen ikävä kyllä, niin ei saada siitä sit sen enempää tehtyä mitään, joten siinä tapauksessa meidän pitää vaan katsoa, että päästäks me täällä jonnekin menemään. Siinä on ollut syöttöpaikka, mä pistän nyt täältä keskityksen, katsotaan saadaanko me hyvä keskitys, saadaan, mutta ikävä kyllä siellä oli vastaaja, joka sai sen myös puolustettua, joten ei kai siinä. Joo, mun profiilikuva on Slinkon. Okei, joo. Joo, se onkin selkeä. Mä en muistanut, mulla on pitkät hiukset, mutta okei, voi olla. Okei, katsotaan sitten, tuleeko sieltä jonkunnäköistä paikkaa. Nyt Flareksi pistää hyvän näköisen syötön, mutta ikävä kyllä siitä ei päästä messiin tohon noin, koska sieltä vastustaja tehti sen puolustaa hyvin, joten ei siinä sen enempää. Nyt haetaan täältä näin vaan uutta paikkaa, odotetaan päästäänkö me tuohon osumaan. Päästään osumaan, mutta se ei auta mihinkään, kun vastustajat saa sen kuitenkin hoidettua, joten ei siinä sit sen enempää muuta kuin nätti laukaus taas Avoksilta, joten en tiedä miten ne saa tollasista kulmista lauottua, mutta joka tapauksessa maalia sieltä tulee ja Naksu Friendi liittyy Disco Konnaksi. Tervetuloa Disco Konnaksi, mahtava nähdä sut takaisin. Mä en edes tiennyt, että sä lähdit pois konnien luota, mutta tervetuloa takaisin ja sitten ei muuta kuin, miten mä laitan partypyyntöä? Ei tarvi laittaa partypyyntöä, sun pitää laittaa kaveripyyntöä ja sit kertoa sun se pelinimi. Niin sillä tavalla pääset tosiaan mukaan peleihin. Ja
Mä pistän sen partypyynnön sitten, kun mä tiedän tosiaan sun käyttäjänimes. Jos mä tiedän sitä, niin sitten mun on vähän vaikeampi pistää totana, niin sitä. Ja tota, jos me nyt sovitaan vaikka, että on seuraava pelityyli, Bubu Jussi ja toi Avoksi vois mennä eri tiimeihin keskenään, niin ehkä sit tulisi niinku tasaisempia matseja, koska nämä kaikki on ollut aika tollasia rökälle tappioja tähän mennessä. Niin mä en tiedä, tuleeko ne tekemään sitä, mutta se voisi olla sellainen kiva, niin kuin, että olisi ehkä vähän jännittävämpi viimeinen matsi, kun nyt se on ollut aika tollanen perussana, tai tollanen niin kuin kaikki on ollut aika ylivoimaisia voittoja. Silloin kun ne oli mun tiimissä, me voitettiin ylivoimaisesti, silloin kun ne oli, niin ei ollut mun tiimissä, niin silloin ne voitti ylivoimaisesti ja muuta tällaista, niin katsotaan, jos vaikka se auttaisi, että ne olisi eri tiimeissä keskenään, niin ehkä silloin tulisi vähän tasaisempia matseja, voitte kertoa, mitä mieltä itse olette, olisiko se hyvä idea, katsotaan, mitä tulee käymään, jos ne menee eri tiimeihin. Ja joo, vielä otetaan tosiaan matsia ja katsotaan, mitä tulee tapahtumaan Avoksi. Hups, jep, ei siinä mitään, mä en tiedä, ootteko te edes tietoisia, että te olette ollut aina samassa tiimissä. Mun mielestä te olette ollut joka matsi samassa tiimissä. Nyt siellä on, hetkonen, mikä toi pallo on? Hetkonen, miksi on ton värinen? En mä tiedä, mutta nyt ainakin näyttää sellaiselta, että mun mielestä aika tasaisilta. Bubu Jussi ja Avoksi eri tiimeissä, sit Josh Cap on vielä eri tiimissä, se on niinku Avoksin kanssa ja tarkoitus olisi tavoitteena, että mä ja Bubu Jussi oitais about niinku ne hyvät pelaajat ja tuolla toisessa tiimissä ne hyvät pelaajat olisi Josh Cap ja Avoksi. What? Mikä toi on? Hetkonen! Miksi toi on noin pieni? Onko toi normaali kokoinen pallo? Mä en oo täysin varma, onko toi normaali kokoinen pallo, mutta se ei ainakaan näytä normaali kokoiselta pallolta. Mutta joka tapauksessa niin meillä ainakin on niin näköjään beach ball, minkä kanssa me yritetään nyt pelata. Mä en tiennyt, että se oli tollanen todella outo. Joten katsotaan, mitä tässä tulee tapahtumaan. Siinä olisi paikka laukoon ja sieltä Flarexi hoitaa maalin, joten se on nättiä. Nättiä, joten ei siinä sitten sen enempää. Huhhuh. Lähellä oli, että tässä saatu purettu toi, mutta ei ikävä kyllä onnistunut, joten ei voi sille yhtään mitään. Toi pallo on kyllä joo todella outo, joten en odottanut, että se pallo on tollanen. Mä odotin, että se pallo olisi ollut niinku semi-normaali, mutta näköjään niissä kaikissa palloissa on joku omat erikoisuutensa ja toi on tollanen aika kevyen olonen. Joten ei siinä sen enempää muuta kuin, että sieltä tulee laukaus, mikä oli lähellä mennä maaliin. Me saadaan tästä näin otettu toi itellemme. Sen jälkeen yritetään saada tosta noin boostattua se tonne päin, mutta eipä saada. Joten siinä tapauksessa meidän pitää vaan hakea uudestaan täältä näin lisää boostia. Odotetaan hyvää paikkaa, katsotaan saadaanko me sellaista paikkaa. Ei saada ikävä kyllä sellaista paikkaa. Mutta kun tässä kohtaa saadaan jonkunnäköinen hurrikaani aikaiseksi, mutta sillä ei ikävä kyllä maalia saada. Jonka jälkeen me haetaan täältä uusi paikka, yritetään päästä hyökkäämään. Päästään ihan hyvin, tiimiläinen sai sen hyvin hoidettua, jonka jälkeen tulee sieltä ponnahdus. Ei tullut ponnahdusta eikä tullut toistakaan ponnahdusta, joten siinä tapauksessa meidän pitää lähteä takaisin puolustamaan ja katsoa, että saadaanko me tästä jotain aikaiseksi. Lähetään tästä näin nytten. Wops, opsista. Ei tapahtunut mitään. Kaikki hyvin. Wops, räjähdettiin. Mä arvasin, että tosta tulee käymään tolleen, koska toi tyyppi vaan lensi se päälle ja sillä oli toi juttu aktivoituna, joten se oli niinku varma tiedossa, että tosta tulee tapahtumaan tolle, joten otetaan tosta noin nyt toi ja yritetään saada sitä maaliin. Ikävä kyllä Flarexi ehtii just torjumaan senkin, joten ei sille voi sitten muuta kuin yrittää uudestaan. Eli siinä on ainakin paikka, siihen pääsee ikävä kyllä vastustaja kyllä niinku käsiksi, jonka jälkeen meidän pitää hakea vaan uutta paikkaa. Katsotaan saadaanko me tästä näin haettua tolleen, työnnetään oikeaan suuntaan, mutta ikävä kyllä siinä oli tiimiläisellä toi juttu vielä päällä, joten ei saatu sitä. Ja sieltä tulee hyvä puolustus, ja ei ikävä kyllä ei edetä tonne enää puolustaa uudestaan, joten voi vitsit, lähellä oltiin, mutta ei ikävä kyllä saada puolustettua tuossa kohtaa, vaikka kuinka yritettiin. Ja ei siinä. Sitten lähdetään uudestaan ja katsotaan saadaanko me jotain parempaa aikaiseksi. Ei tuo pallo ainakaan normaali kokoinen ole mun mielestä. Jep, niinpä, mutta ehkä se on normaali rantapallon kokoinen. Ehkä se on niinku se pointti, että rantapallo on eri kokoinen kuin noin muut. Tai siltä se ainakin vähän näyttää tällä hetkellä, että se on eri kokoinen. Ja laitetaan tosta noin tollanen ja katsotaan, jos me saataisiin tohon noin vielä osumaan. Tolla tavalla saadaan hyvä keskitys tonne noin, mutta siellä ei ole ketään oikein keskellä odottamassa. Joka jälkeen me haetaan sitten uutta paikkaa. Pitäisikö meidän tästä päästä niinku hakemaan tollanen? Ei vitsit. Oh no. Vitsit, kun tolle ei voinut oikein mitään tehdä. Tolle ei voinut oikein mitään tehdä enää. Mä vaan yritin päästä siitä pois edestä, mutta en mä tiedä, mitä tossa kohtaa voi tehdä. Mä yritin boostata itteni jonnekin suuntaan, mutta sekään ei ollut näköjään mahdollista. Mä olisin luullut, että se olisi ollut mahdollista, mutta ei ollut, joten joo. Joo. Rantapallo on auton kokoinen tai isompikin. Niin no joo, on se siis silleen niin kuin ison kokoinen, mutta sit kuitenkin. Ehkä nämä autot on oikeasti kauko-ohjattavia autoja, ootko koskaan ajatellut? Enkä mä muuten ohjaa sitä täällä ohjaimella koko ajan. Jos se olisi sellainen sisältä ajettava, niin mä olisin ajamassa sieltä sitä ihan itse tuolla sisällä. Olisin siellä silleen, wow!
Mut nyt mä en oo, joten niin se on siis kauko-ohjattava auto todennäköisesti, joten se on vähän pienempi kuin normaalit autot. Ja katsotaas, nyt meillä olisi paikkaa lähteä hyökkäämään. Katsotaan, saadaanko me täällä mitään paikkaa. Bubujussa ainakin on hyvin otettu ton, mutta ikävä kyllä ei saatu sitä sen enempää. Toi menee maaliin! Mitä? Mitä? Miten voi olla? Ei tää nyt ollutkaan sitten tasainen matsi, vaikka me saatiinkin meidän Bubujussi tänne näin. Musta tuntuu, että meillä on vähän nyt heikot. Heikot pelit meillä itsellämme, mutta en tiedä, kohta tämäkin on 10-0. Niin musta tuntuu, että nämä kaikki matsit on ollut melkein 10-0, niin en sitten tiedä, mitä on tapahtunut. Mutta nytten Bubujussi pistää tuolta noin keskitystä, sieltä tulee itse asiassa hyvä keskitys, jonka jälkeen meidän pitäisi vaan hakea siihen sitten palloja itse. Lähellä oltiin, mutta ei saatu ikävä kyllä laukausta loppuun asti, joten sille ei voi mitään. Tosta pistää me sitten keskitys ja sen jälkeen katsotaan nyt, ei pääse tuon noin mitenkään. Haetaan täältä boostia ja yritetään nyt saada yksi maali. Musta tuntuu, että kaikki pelit tyyli on loppunut niinku joku 6-0 tai 6-1 niinku maksimissa. Et yksi maali on saanut vaan aina toinen tiimi, joten en tiedä. Ehkä tää on sit niin sellainen peli kuitenkin, että vaikka se olisi tasaiset tiimit, niin jos vaan on tarpeeksi vähänkään ero, niin sitten tulee suuri ero, mutta ei se kyllä mun mielestä ole ennen ainakaan ollut sellaista, mutta ehkä nämä on vähän, nämä pelimuodot on vähän sellaisia, että se pallo pomppii, minne pomppii, ja sitten jos joku ei siihen osu, niin sitten se on vähän niinku ongelma, joten joo, täältä päästään pois, joten se on hyvä juttu, ja sen jälkeen odotetaan päästä se tohon osumaan, päästään hiukan osumaan, mutta sen mä en tiedä auttaako meitä ihan hirveästi, ja sieltä tulee tosiaan nytten vaarallisen näköinen paikka, ja sieltä vastustaja pistää nätin maali, joten ei kai siinä. Ei kai siinä sen enempää, voi, Elias on sairas ja silloin tylsää, ikävä kuulla, että on tällainen tilanne. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään uuteen yritykseen, katsotaan onnistutaanko me siinä kuinka hyvin haetaan täältä näin boostia, jos saadaan sitä, saadaanhan me. Ja sen jälkeen sieltä tulee laukausta, ei tullut laukausta maalia kohti, nyt tulee, mutta se menee yli. Ja sen jälkeen odotetaan, että mitä me saatais tehtyä seuraavaksi. Siinä on sitten paikka lähteä hyökkäämään, joten katsotaan päästäisikö me vaikka tästä laukomaan jopa maalia kohti. Päästäänhän me, mutta ei ikävä kyllä suoraan ainakaan maaliin saada laukausta. Joten se on vähän ikävämpi juttu ja sen jälkeen nyt jäädytetään toi tonno ja sen jälkeen katsotaan tulisiko sieltä jotain, ei. Ei ikävä kyllä saada sieltä vieläkään maalia, joten haetaan tänne hiukan boosteja ja sen jälkeen katsotaan tuleeko tosta meille paikkaa. Paikkaa laukoa, maalia ei ole todellista, toi oli todella lähellä, mutta ei saatu ikävä kyllä siitäkään lauttua, joten siinä olisi paikka nytte, mutta siitäkään ei päästä laukomaan. Bubujussikaan ei päässyt oikein kunnon laukaukseen siitä, niinku onnistunut, ei kunnon laukauksia, mitä mun puhekaan ei sano enää mitään järkeä vai mitä ihmettä, mutta joka tapauksessa tossa oli lähellä toi paikka, nyt olisi siellä niin uusi paikka, odotetaan, että tuleeko sieltä keskitystä meille, ja sieltä tulee keskitys, mutta emme nyt ihan odottanut, että se tulee noin, joten se oli vähän odottamaton se keskitys. Joten katsotaan nyt, pääsisikö tosta noin tällä tavalla. Sen jälkeen tosta noin lauotaan ja nyt on maali! Näin se homma hoituu! Vihdoin saadaan maali! Mä tiedän, että mä en sitä itse tehnyt, mutta joka tapauksessa sanotaanko, että sain nätin näköisen laukauksen aikaiseksi ja sitten siitä vähän boostattiin vaan mua, niin sittenhän se on siellä. Joten loistavaa, näin se homma toimii. Katsotaan bubleissa, en tiedä vielä, että mitä tulee tapahtumaan, mutta ehkä joskus, kunhan mä vaan näen sut siellä tarpeeksi hyvin. Mä en oo pitkä aika antanut vaan kellekään oikein noita vakioita, kun mä aina on itse jossain muualla. Ja katsotaan nyt, se oli sitten siinä, ikävä kyllä. Joten ei kai siinä, mutta maali joka tapauksessa saatiin, se on ihan ok juttu, mutta kertokaa ihmeessä, mitä mieltä olitte noista peleistä. Ei nyt ihan kauhean hyvin mennyt, mutta toisaalta meillä oli hyvät pelaajat siellä vastassa ja tällä tavalla olisi toki voinut yrittää osua vähän paremmin niin palloin, mutta ei tällä kertaa, joten ei kai siinä sitten sen enempää. Mutta joka tapauksessa me jatketaan pelejä sitten tuolla jatkoilla, jos olette tosiaan mukaan, niin tulkaa ihmeessä sinne tosiaan kaikki diskokonnat ja siitä ylöspäin pääsee, ja siellä ainakin Vilsku ja varmaan Joskäppi tulee sinne, niin voitin kaikki pelit sanoa avoksi, joten ei kai siinä, aika hyvin kyllä, ja joo. Kiitos kaikille, jotka oli messissä ja erityiskiitos myös kaikille Kingkonnille. Siellä on tosiaan Mr. Hyper Games, Aasi, Choksu, Henny, Mysteri, Masteri, Miksu, Ilmari 777, Your Destroy ja Ana Y. Kiitos teille kaikille, että olette tosiaan liittynyt Kingkonnaksi. Kiitos myös kaikille, jotka nytten on tosiaan täällä näin paikalla, kun olitte katsomassa. Ja joo. Eikä mulla muuta tällä kertaa, me tullaan jatkamaan taas huomenna, ehkä mahdollisesti, mä en vielä ole täysin varma, mutta katsotaan mitä tulee käymään, moi Sykes, tervetuloa, ja joo, jatketaan sit kun jatketaan, ja joo, eikä mulla muuta, se on moi, kaa.